Juhannuspäivää. 8 astetta lämmintä, pilkkihaalarit päällä. Kuinka sitä nyt juhannusta muuten vietettäisiin? Öljypohja on irrotettu ja ehkä se nyt alkaa selviämään se vuotohommakin. Mä yritin sen mahdollisimman varovasti ottaa kallistelematta pois. No tässä näkyy hyvin kuinka paljon nuhvin öljypohjaa jää öljyä, vaikka sen tuolta propun kautta tyhjentää. Ja sitten täällä jakopään alla on vielä tämmönen kaukalo, jonne jää vaikka kuinka paljon öljyä. En ymmärrä mikä sen kaukalon merkitys on. No, ehkä sen tarkoituskin on, jos sieltä jakopäästä putoilee jotain ketjun metallihilettä, niin että ne jäisi tonne eikä menisi kiertoon. Tuohon voisi porata pari reikää, että ne öljyt valuisi pois, mutta olkoon noin, kun se on alun perin ollutkin. Mutta se öljyvuoto, niin mä luulen, että tässähän se näkyy. Tämä tiiviste on ihan märkä tästä ja se on ihan märkä tästä. Ja täällä näkyy tämmöiset poikkiviivat molemmin puolin. Sieltä se uittaa ja sitten tää on kyllä täältä takaakin vähän märkä tästä kohdasta, että tää menee varmaan ihan vaan laittamalla sinne tiivisten liimaa, mutta siellä takimaisen runkolaakerin kohdalla siellähän on siinä lohkossa semmoinen irtopala ja senkin kohdalla täällä näkyy tämmöiset viivat. Siinä on varmaan vähän sama juttu, että se uittaa sekä sieltä että näistä kohdista. Ja nyt kun mä katsoin tonne alle, niin sielläkin, jos täällä nyt jotain näkee, pannaan toi valo tohon tollain, niin täällähän on tämmöiset, kynsi menee tonne väliin. Eli sieltä se uittaa. Sieltä se uittaa ja molemmin puolin. Tonne mahtuu kynsi tonne rakoon. Eli jos siellä on tiiviste tuolla välissä, niin se tiiviste ei tule ihan alasasti ja sinne jää sen pystytiivisteen ja öljypohjan tiivisteen väliin jää rako. Eli nyt se täytyy vaan putsata ja laittaa sinne moottorisilikonia. Ja vähän sama juttu on täällä takana, niin täällähän on tämmöiset kolot. Mutta tämä kohta, mikä oli märkä, niin tässähän ei ole mitään vaurioita eikä mitään saumaa, mutta noista saumoista edessä ja takana, niin niistä se vuotaa. Että ei muuta kuin niitä tiivistelemään ja öljypohja takaisin. Kyllä musta tuntuu, että tässä nyt löytyy ihan selkeä vika tälle hommalle. Taikka syy tälle vuodolle. Jatketaan tästä. Siinä on nyt putsattuna tiivistepinta. Sipasin siihen Loctiteen 5923 tiivistelakkaa. Kun sen pitäisi olla semmoista, joka ei kuivu ihan koppuraksi. Eli jospa se nyt vähän kasvattaisi tavallaan sitä tiivisteen paksuutta ja tunkoituisi sinne rakoonkin. Eli siinä on nyt lakka tuossa öljypohjan otsapinnassa tiiviste ja tiivisteen päällä lakka. Ja sitten täällä alla niin noihin saumakohtiin änkesin moottorisilikonia ja pyyhin sitten ylimääräisen pois, eli sitä on nyt vaan siellä raoissa, kun mä en ylipäätään tykkää tosta silikoonista. Se liimautuu sitten niin kovaa kiinni tuohon tiivisteeseen, että se ei lähde enää ehjänä irti, kun taas tuon 5923 pitäisi lähteä ehjänä irti. Saa nähdä kun käy. Ja sitten jos silikonia laittaa liikaa, niin sitten ne silikonin ylimääräiset purseumat pyörii täällä öljyn seassa ja tukkii paikat. Että mä en ylipäätään siitä tykkää, mutta sitä on nyt ängetty tonne noihin rakoihin. Nyt vaan nostelen sitten öljypohjaa paikalleen ja
tutkimaan, että oliko tästä remontista mitään hyötyä vai vuotaako se samalla lailla vai entistä enemmän. Toivotaan, että ainakin vähemmän. Siellä oli se öljypohja takaisin paikallaan, öljyt koneessa. Ei se nyt ainakaan vielä vuoda. Nyt sitten pitäisi koittaa käynnistää sitä. Niin kuin sanottu, niin sehän ei ole nyt käynyt pariin kuukauteen, että saapahan nähdä lähteekö se. Mutta kokeillaan. Kokeillaan. Päävirrat on jo päällä. Tää pikkusen käsikaasua tosta. Vaihde on vapaalla ja vähän viileä ilma, mutta en laita pakkosyöttöä päälle. Katsotaan mitä se sanoo ilman pakkosyöttöä. No ei lähde, mutta vedetään pakkosyöttöä. Hyvät öljynpaineet ainakin. Antaa käydä vähän aikaa, mutta ennen kuin lähdetään ajelemaan, että vähän lämpiää. Kolmisen kilometriä ajettu ja vielä ainakin toimii ja öljynpaineet pysyy ja lämmöt on vihreällä alueella. Hyvin pelaa terapiatraktori. Noin, hyvin pelaa.